Yrityskylä on fyysinen oppimisympäristö, noin 500 neliöä, jonne tulee noin 70 lasta päiväksi ja johtavat ja toimivat täällä työntekijöinä, kuluttajina. Ja alussa käydään läpi säännöt, hankitaan yritykselle pääoma. Sen jälkeen kun pankkilaina on hankittu yritykselle, niin toiminta ja talous alkaa pyörimään täällä. Eli oppilaat täytti työhakemuksen, jossa he haki 3 eri työpaikkaan. Mä oon terveydenhoitaja. Mä maksan laskuja. Myydään vuokria. Toimitusjohtaja. Kaikki toimitusjohtajat oli sellaisia, johon suurin osa oppilaista olisi halunnut. Kunnes sitten minä kerron, että niillä on pikkasen enemmän vastuuta mitä muilla. Mä hain tähän, kun mä halusin kokeilla jotain sellaista, mitä mä en ole ennen kokeillut tai varmaan haaveillut siitä, mikä mä haluan olla iso. Työntekijät on tosi hyviä, ne tekee hyvin töitä. Mun tehtävä on huolehtia, että kaikki menee niin kuin pitää. Se on ollut tosi kiva. Toimitusjohtaja on myös vastaan niistä laskuista sitten, mitä yritykseen tulee. Me ollaan miinus 600. Ei, kun me ollaan miinus 400. Joo, hyvin. UPM on lähtenyt tähän mukaan ensimmäisenä yrityksenä, niin me olemme saaneet sitä mukaan muitakin yrityksiä, jo on iloinen asia ja se mitä lapsilta saatu palaute on ollut, niin se on sitä juuri. Tänään opimme bisnestä, palapelinteko ja asiakaspalvelua.